No niin, meillä täällä Jyväskylässä on tamperelainen vahvistus Veikko Wallin ja niin. Hän on eurovaaliehdokkaana. Kysyisin näin alkuun, kun täällä on -1 astetta pakkasta ja räntää sataa, että miltä tämä ilmastonmuutos tuntuu? Joo, kyllä se tuntuu. Jalat on ihan jäässä. Ja, mutta hyvä meininki. Ihan kiva olla täällä Jyväskylässä. Kiitos vaan Jyväskylän seudun perussuomalaiset, että kutsuitte. Mahtavaa, kun saatiin just paikalla. Joo, tässä vieressä on Jyväskylän puheenjohtaja Henri Sorvali ja hyvä, että tosissaan pääsit tulemaan, mutta siihen tärkeimpään, eli siihen eurovaaliteemoihin, niin miten noin kiteyttäisit omalta kannaltasi nämä eurovaaliteemat ja tavoitteet? No, omat teemat on samat kuin puolueen teemat. Eli tuleva Euroopan parlamentti, niin toivon mukaan tekee erilaista politiikkaa kuin tämä nykyinen istuva parlamentti. Eli tämä nykyinen istuva parlamenttihan on yrittänyt murentaa kansallisvaltioiden omaa toimivaltaa tai omaa päätösvaltaa ja suvereniteettia. Ja toivon mukaan sitten tämä tuleva parlamentti sitten palauttaa sitä kansallisvaltioille sitä päätösvaltaa. Että itse en kannata tätä liittovaltiokehitystä, mikä on käynnissä tällä hetkellä Euroopan unionissa. Toinen asia, mikä tulee mieleen, on tämä ulkorajavalvonta. Sehän pettää tällä hetkellä pahasti Euroopan unionissa. Eli Eurooppaan lappaa väkeä monesta suunnasta, sellaista väkeä, joka ei tänne kuulu. Ja toivon mukaan tuleva EU-parlamentti sitten muuttaa sen tilanteen ja alkaa vahtia rajojaan paremmin. Ja sitten yksi, mikä pitäisi tehdä, on se, että siirtää tämä turvapaikanhaku, koko prosessi Euroopan unionin rajojen ulkopuolelle. Eli siirtää nämä käsittelyt sinne. Sehän poistaisi sitten sitä vetotekijää Eurooppaan, että ne käsitellään sitten Euroopan unionin rajojen ulkopuolelle turvapaikkahakemuksesta. Noin kaksi tulee nopeasti mieleen, kun kysyt. Kyllä. Voiko tästä aasinsiltaa vetää tähän Eurooppa-politiikkaan sikäli, että miten sinä henkilökohtaisesti näet Suomen ja Ukrainan välisen tilanteen, eli Suomihan on antamassa ja antanut aika runsaasti apua Ukrainaan. Onko se pitkässä juoksussa myöskin Suomen etu? Jahas, nyt olikin vähän tuollainen laajempi kysymys. Sanoisin näin, että tässäkin pitäisi Euroopan unionissa mennä sillä lailla, että jokainen valtio antaa Ukrainalle apua ja tukea niin kuin omien resurssiensa mukaan. Että itse en kannata tämmöisiä rahastoja, että sinne jossain muualla päätetään se, että paljonko Suomi antaa apua tai mikään maa antaa apua. Että pitäisi mennä niin kuin sen mukaan, mitkä resurssit kullakin maalla on. Se kysymys on aika laaja, minkä esitetään. Niin. Siinähän on myös tämä, sitten kun sota aikanaan päättyy, on tämä jälleenrakennusprosessi. Ja, että siinä on paljon kysymyksiä auki, että mitä se, joskushan se sota päättyy, mitä sitten tehdään. Ajattelin vain sitä taustaa vasten, että sitouko Suomi itse näppinsä nyt kovasti tähän Venäjän vastaiseen taisteluun, eli onko tässä vaarassa, että Suomesta tulee osallinen tässä konfliktissa? No, Suomi on nyt onneksi Natossa, että sinänsä Suomi on kohtuullisen hyvin turvassa Venäjän aggressiota, että kyllähän Venäjä varmaan sikailee jatkossakin, että muun muassa työntää näitä pakolaisia ja muita turvapaikanhakijoita sitten rajan yli sieltä varmaan tulevana kesänä kiihtyvään tahtiin, että Venäjä on semmoinen sikaileva valtio, että ne osaa sen sikailun ja varmaan Suomesta sikailua tulee saamaan sitten ja tämmöistä niin kuin vihamielisyyttä osakseen vielä vuosia. Kyllä. Siihen pitää vaan sitten sopeutua ja elää tilanteen mukaan ja toivon mukaan sitten Euroopan unioni myös osallistuu sitten näiden Venäjän rajavaltioiden sitten auttamiseen siinä, mitä se Venäjä sittenkin vielä keksii tehdäkään. Kiitos, tämä oli tämmöinen lyhyt haastattelu. Miten kiertue jatkuu vielä sitten huhtikuussa ja toukokuussa? No, Suomihan on niin laaja maa, ettei nyt joka paikassa ehdi käydä, mutta vaalipäällikkö
Henrikki on lähinnä täyttänyt, Pajusen Henrikki tuolla on Pirkanmaalla täyttänyt mun kalenteria sillä lailla, että se vähän siinä järjestyksessä, kun on kysyntää ollut, että kyllä sitä käydään aika laajasti erilaisissa kesätapahtumissa, kevättapahtumissa sitten pari 20 tai 30 tapahtumaa tässä tiedossa. Että sillä lailla kannetaan no niin. Kortta tähän perussuomalaiseen kekoon ja koitetaan ottaa ääniä siihen yhteiseen pottiin. Ei muuta kuin menestystä ja onnea matkaa. No niin, kiitoksia. Joo, kiitos.